Ei. Haiks sä tältä jo arku? Tapaa se. En mä oo siellä. Mä luotan, että hoijat päissä. Aika. Hyvä. Sä oot vitu hyvä. Älä liiku. Tuolla meni. Ei saatana, mä en saanut sitä kiinni. Meni jäälle jo. Tarvitsi apua. Täällä on sulle tuota. No, mä en saanut sitä kiinni. Meni jäälle jo. Tarvitsi apua. Täällä on sulle tuota. Tuo tuo granaatteja. Siinä on granaatit sulle. Näitä. Niinkö? Missä merkka? Joo, ampuu mua. Saatana, oon alla alla. Se on tässä, vieressä. Hyvä. Okei. Mä en näe. Tuolla alla allakin on yksi. Allalta. Täällä toinen tulee. Joo, joo, toinen on alapuolella, mä varmaankin. Joo, tulee tuolta. Mun pitää ottaa medkitti. Tulee uusi. Hyvä. Joo, mulla meni helat loppua. Se on ylhäällä täällä. Tulee läpi. Jaa. No niin, en tuo kuulosta. Tuotahan tuo näkyy.
No niin, tuo kuulostaa. Tuotahan tuo näkyy. Ei luutat. Täällä on toinen. Kaksi. Ne on allalla. Mä allalla. Siinä on kaksi. Toinen on allalla. Molemmat ammutaan jo vituusti. Tappoikko nää? Tuoda. Ei niin. Tyyppi! Se meni portaita alas. Sä ei arku. Yks allalla. Joo, se oli joukkue. Oli huono sä täys taas. Ravistelenko? Mä ravistelen. Tuolla juoksee. Tytokkaa. Se kaveri. Viu tulee. Mä otan shieldin täällä. Vaikka ei kannattais, mutta nyt on pakko. Mulla on niin vähän ammuksia. Kuoliko se? Lähinnä ammuksia. Vihu tulee. Satana. Ampuu mua, en tiiä. Granaateilla. Hyvä, tulee toinen. Hyvä, tulee toinen. Hyvä. Niitä on ylhäällä toinen. Se ampuu mua. Tuolla. Ampuu alas. Meni tippu alas ite. No niin, tapaa mut. Eiku pää elässä mut. Mä allalla. Mistä? Okei. Okay. Sä oot paljon itseä tänä, kun minä en. Vittu, kun mä en näe sen. Siellä on pusikkoa vaan. Ammutaan sieltä vieläkin. Tai tulla. Tuleeko se ylös? Tulla. Näetkö sä? Tulee toinen. Hoi vittu. Kyllä juokse. Thank you.